käynyt minunkin, jos itse olisin ollut siellä. Poikasin vapaus on uhkana meille kaikille. Sinulle, minulle, meille jokaiselle. Eristää hänet täytyy, missä hän on nyt. Ruumista rahaa pois. Ja niin kuin Malmikin suseassa kulta on hänen hulluudessaan kirkas raita, hän katuu tekoaan. Mene, Gertrud! Parhaat ystäväsi koolle kutsu. Heille kerro, mitä on tapahtunut ja mitä tulee tehdä. Parjausten myrkkynuolet siten ehkä voidaan väistää. Mene jo, Gertrud! Ruumista etsitään ja Hamlet joutuu lankaan. Ei auta hullun valtoimenaan vaeltaa. Yleisen rauhan vuoksi äkkilähdön tulee näyttää aikaa harkitulta. Voi toivottoman vaaralliseen tautiin vain epätoivon lääkkeet auttaa, jos nekään. Rosenkrantz ja Gyldensten. No, miten kävi? Ei hän kerro, minne hän vei ruumiin. Mistä hän on itse? Ulkona odottavan käskyn. Hyvä on, päästäkää hänet sisään. No Hamlet, missä on Polonius? Illallisella. Illallisella. Ei syömässä, vaan syötävänä. Valtioviisaiden matojen neuvosto on hänen kimpussaan. Ja matosevasta despootti onkin, mitä ruokaa tulee. Kaikkia muita eläimiä me lihotamme itseämme varten, mutta itseämme me lihotamme matoa varten. Hamlet, missä on Polonius? Taivaassa. Etsikää häntä sieltä. Mutta jos teidän palvelijanne ei löydä häntä sieltä, niin menkää itse sinne toiseen paikkaan etsimään. Mutta jos te todenperäistäkään löydä häntä, niin kuukauden kuluttua pääsette hänestä hajulle, kun nousette portaita ylös etuhaalle. Nopeasti menkää etsimään. Ei kiirettä, hän odottaa kyllä. Tämä teko ja oma turvasi, joka on yhtä kallis ja raskas kuin tiutyösi, pakottaa meidät empimättä lähettämään sinut Englantiin. Laiva on valmiina, tuuli nousee, matka seurueesi odottaa, joten hankkiudu heti matkaan. Siis Englantiin. Niin, Hamlet. Hyvä! Niin onkin aikeen menossa tuntisit. Tunnen enkelin, joka tuntee aikeen. Siis Englantiin. Hyvästi, rakas äitini. Rakas isäsi. Äitini. Isä ja äiti ovat mies ja vaimo. Mies ja vaimo ovat yksi liha. Siis äiti. Englantiin, Englantiin, Englantiin. Nopeasti, menkää hänen peränsä jo tänä yönä, haluan hänestä päästä. Kaikki on valmiina, kirjeet on sinetöity, siis matkaan joutukaa. Jos englantiet ystävyyttämme vieras sen arvokkaan jo voimallani näytin, ja Tanskan miekasta on arpes vielä veressä ja vavistensa meitä tottelet, et voi kiertää kirjeen käskyä. Hamletin on kuoltava. Koskeeko sotaretki Puolaa vai jotakin rajaa?
olisikin vain nimellinen etu. Minä ylhäisyys en siitä 5 tukaattia antaisi. No puolustaako tuolla mokomaa? Jo vain teidän ylhäisyytenne on sinne siirretty varuskunta, hevoset kaikkinensa. Siis 1000 miestä. 2000 puntaa. Pannaan peliin oljenkorren vuoksi. Tämä on siis se rikkauden ja rauhan paisi, joka tässä puhkeaa sisäänpäin, eikä puolin syytä löytää. Kiitos. Minä kiitän itseäni siitä, että saan palvella teitä täällä tasangolla ylhäisyys. Joko lähtee? Minä tulen kohta. Kaikki mitä näen heittää minulle haasteen. Minua hidasta kostoon kannustaen. Mutta toisaalta, mitä on ihminen, jos elämän suurin nautinto on syödä, maata, naina? Eläin, ei mitään muuta. Eikä käy sekään, että liikaa miettii, on siinä viisautta 1/4. Pelkuruutta vain on loput 3. Olenko minä täällä vain lukemassa? Se on tehtävä, se on tehtävä, se on tehtävä. Tekoon syytä on kyllin. Tahto, voima, keinot on se tehdä. Esimerkit, avarat kuin maa, minua kutsuu. Tämäkin. Näin sotajoukon, suuren ja vahvan, johtamana Hennon prinssi, joka maineen innoittamana salattuja kohtaloita ilkkuu ainoan elämänsä alttiiksi antaen onnelle, vaaroille, kuolemalle. Ja minä. Siitä huolimatta vain mietin. Ja samaan aikaan raavas sotajoukko marssii hautaansa kuin vuoteeseen. Vain vainen harhakuva houreen vuoksi, maatiukun vuoksi, joka ei hautaakaan suokkaatuneelle ei peitoksi edes riitä. 5 tukaattia antais siitä. Prinssi.
tästä edes työhön. Toimeen ankara. Hertavaati. Kosto isänmaa. Ofelia ei jaksa tavata. Hän on kiihtynyt jo aivan järjeltään. On sääliraukkaa. Mitä hän sitten tahtoo? Isästään paljon puhuu. Kapalaksi sanoo maailmaa syvää huokaa. Puhallee sekavasti puolen lauseen viittuen, ilmettään kiihtyneesti. Puheen katkelmissa taitaa olla mieltä. En tiedä mitä, mutta järkytyin. Parasta puhutella häntä. Muutoin hän paha suopaisiin voi vihaa kylvää. Antaa hänen tulla. Sairaalle mielelleni, jok ainut outo seikka on suuren tuhon johdantoja ennen, niin arkasyyllinen on tunnossa, että vain peilaa omaa kauppaa. Missä on taas kaunis kuulu? Mitä nyt Ofelia? Kuinka mä erotan kultaani siitä toisesta? On sillä salaja sannikaan ja rakkuhatut. Ofelia, mitä tuo laulu tarkoittaa? Kuunnelkaa. Oi impi, kyllä on kultaasi. Tää kylmä tunnoton. Pään päällä nurmi on ihanta. Ja jaloilla paasia. Voi ei, Ofelia. Hyvän. Puolisoni, katsokaa. Viinat lumivalkoiset, pettyvät kukkaasiin, vaan kukkaset ei vastuuneet arvon kyys. Te voitte kaunis meitä. Jumalan kiitos. Kerropa, että leikuri tytär tuli huuhkajaksi. Jumalani. En tiedä mitä me olemme, mutta emme tiedä mitä meistä voi tulla. Jumala kanssa. Murehtii isänsä. Ei puhuta siitä. Mutta jos teiltä kysytään, että mitä se tarkoittaa, niin vastatkaa näin. Minut sai niin muistat kai. Minut vannoit naivaasi. Sen tekisin, jos itse et ois tullut viereeni. Onko talokin ollut tuollainen? Toden totta. Vannomatta paras. Mutta en voi olla itkemättä, kun muistan, miten he laskivat hänet kylään maahan. Sen kerro veljelleni. Ja nyt, hyvät ystävät, minä kiitän teitä hyvistä neuvoista. Tulkaa vaununi. Hyvää yötä.
rouvat. Päivät. Mulla ei ole sekoittanut ovea. Kaikki johtuu isän kuolemasta. Kertoo! Noin surut tulevat! Ei yksitellen niin kuin vakoillaan niin kuin pataljoona. Ensin häntä isää murhattiin. Sitten poikasi hurjuus hänet maanpakoon vei. Ja nyt kansa kuohuu Poloniuksen kuolemasta. Olipa tyymä hänet salaa! Ja lopuksi kaikkein pahin. Nuori Lehtes on salapalannut Ranskasta. Kulkee veroutuen synkkään pilveen. Moni myrkyllinen kieli puhuu pahaa isän kuolemasta. Pitää myös minun! Tuu kaikki, niin kuin räjähtävä luotisade tuhannesti surmaa. Pako meidät! Pako turvaan! Lehtis kaataa välkille kapinoivan lauman tiedessä. Rauhas kutsuu häntä ennakseen ja Roskimäki huutaa. Vapaat vaalit! Lehtis kuninkaaksi! Lakit lentävät ilman raikuu! Lehtis kuninkaaksi! Lehtis! Lehtis! Ajatte harhaan luihut Tanskan koirat! Anna minulle takaisin isän. Lehtis, hyvä tyyny! Jos pisarakin veressäni tyytyisi minun täpäräksi julistaa ja poltaksi uskollisen näin. Lehtis! No Lehtes! Miksi olet noin raivoissa? Lehtes! Anna hänen olla, Gertruda! Kuninkuus on Jumalalta, ei siihen petos pysty. No Lehtes, miksi olet noin raivoissasi? Missä on isän? Kuollut. Mutta ei hänen kätensä kautta. Anna hänen kysellä, jos hän tahtoo. Miten hän kuoli? Nyt en kysy elämää tätä eikä tulevaakaan kysymään isän hengen kostua. Kosta! Mikä estää? Oma tahtoni. Ei mikään muu kuin keinoini säästän pääsen pitkälle. Lehtes hyvä. Varmuutta, jos etsit, miksi kaikki sulut samaan säkkiin ja kostun touhuun sotkee ihan kaikki. Ystävät ja viholliset. Vain viholliset. Tahdotko ne tietää? Sylini avaan isän ystäville kuin pelikani ja mahita ruoki vaikka verelleni. Nyt puhut niin kuin kunnon ritari. Syytön olen minä isäsi kuolemaan. Myös minä suren näitä katkerasti. Tuo kaikki järjellesi kirkastuu niin kuin silmillesi päivä. Astukaa hänet sisään. Mitä ihmettä? Tuli kärventäköön aivoni. Annon, että maksan hulluutesi niin, että vahkamme maan sisään painuu. Oi kevät ruusukallis siskoni sulainen Ofelia. Avopäin hänet vietiin paateilla. Hyvä Jumala, näettekö? Ja kyynärät juoksivat sonkeena. Surun ja murheen itse helvetinkin hän muuttaa hauraaksi ja lempeäksi. Nyt teidän kaikkien tulee laulaa. Hänet alas lasketaan. Surusi kanssa keskustella tahdon Lehtes. Mene ja parhaat ystäväsi koolle kutsu tuomareikseni ja kuulustelkoot meitä. Ja tuomitkoot sen mukaan, jos minut syylliseksi havaitaan vaikkapa vain välillisesti. Silloin saat kaiken. Kruunun, valtakunnan, hengen, kaiken saa. Mutta jos ei, silloin kai suostut yhteistyöhön.
Työhden sinulle siitä takaa hyvityksen. Tähän ja isänne kuolema, hätäinen maahanpano, ei miekkaa haudalla, ei juhlamenoja, ei suruliputusta, jota asemansa sentään vaatii. 100 kysymystä huutaa vastausta maasta taivaaseen. Totta ja oikein, juuri niin. Se kirves sattukoon syyllisiin. Keitä ne ovat, jolla on minulle viesti? Merimiehiä tuovat kirjeitä. Tulkoot sisään. En tiedä, mistä maailman ääristä saisit terveisiä. Ennen Hamletilta. Jumalan siunausta, Herra. Samoin vielä. No siunaahan se, jos sopii piirustuksi. Jos teidän nimenne on Horatio, niin kuin minulle on kerrottu, niin tässä on teille kirje. Se on kuninkaan lähettilään, jonka piti matkustaa Englantiin. Horatio, kun olet lukenut tämän homman nämä rostoritarit kuninkaan luokse, heillä on hänelle kirjeitä. Emme ehtineet olla merellä 2 päivää, kun vahvasti varustettu rosva-alus alkoi jahdistella meitä. Koska aluksemme oli liian hidas, meidän oli pakko ruveta rohkeiksi, ja kahakassa minä hyppäsin rosva-aluksen kannelle. Samassa laivamme iltautuivat ja minä yksin jäin heidän vangikseen. He ovat olleet armeliaita rosvoja ja minä palkitsen heidät hyvin. Toimita kirjeet kuninkaalle. Tule sitten luokseni, joutui niin kuin kuolema olisi kintareillasi. Nämä kelpomiehet tuovat sinut luokseni. Rosenkrantz ja Ylnästän jatkavat matkaansa Englantiin. Heistä minulla on 11 kerrottavaa. Näkemiin ystäväsi. Hamlet. Tulkaa vielä. Toimita sinä kirjeen kuninkaalle. Te saatte mitä kiireinen viedä minut lähettäjän luokse. Nyt kai suostut puolelleni ja ystävyyteni taas hyväksyt, kun näit, miten hänen murhaajansa myös minun henkeäni vaani. Mutta miksi ette Hamletia rangaistutta pannut vastuunsa, kun oma turvanne ja valtiokin rauhasta vaatii? 2 syystä. Kuningatar, hänen äitinsä miltei elää hänen katseestaan ja minä taas äitiin niin kovin kiinnyin, että yksin olisin ollut kuin koiran tähti, joka on suistunut radaltaan. Toinenkin syy. Hamletin suunnaton kansan suosio. Niin syvää silmitä, ettei sille vertaa. Myötätunnon myrsky olisi kääntynyt tappioon, olet itseäni vastaan ja tehnyt Hamletista marttyyrin. Kirje Hamletilta. Ylhäisyys. Jätä meidät nyt. Kuulehan tätä lehtesi. Suurivaltaisen. Ilmoitan nöyrymästi, että minut on putipuhtaaksi löystettynä laskettu maihin teidän armonne valtakunnassa. Annoin puheelle pääsyänne huomenna selvittääkseni suosiollanne syyn äkilliseen ja ihmeelliseen kotiin paluuseen. Hamlet.
kääntyneet takaisin. Vaikka toivotaan kelvotonta pilaa! Se on Hamletin ryöstettynä alempana lisäys 1. Käsitätkö tätä? Minä en käsitä mitään. Mutta antaa tulla. Ja sairasta sydäntäni lämmittää, kun saa sylkeä hänelle päin naamaan roiston eteen. Haluatko, että anna sinulle hyvän neuvon? Kun hän ei neuvon rauhoista. Sopii. Poissa ollessasi kuulin kehuttavan erityistaitoja, jossa sinä loistat. Ei vertaistasi missään. Myös Hamlet kuuli tuon kehun ja hän sinua siitä määrättömiin kadettiin. Mistä taidot? Eräs normannialainen, Lamort, kehui taitojasi aseiden käsittelyssä etenkin säädön. Jokainen syöksy ja väistö on nähtävyys. Hamletille kehun taitojasi. Hän siitä kiivastuu. Ottelu järjestetään. Vetoa lyödään puoli sekä toisin. Hamlet, huoleton ja hyväuskoinen, ei tutki miekkoja. Vaivatta voit ottaa säihät tylstämättömän. Vai syöksy, tarkka pisto ja peli on pelattu. Näin kostat isäsi kuoleman. Niin tehdään. Varalle toinen juoni. Ensimmäinen jos pettäisikin. Kaksitaistelussa tulee kuuma. Hän pyytää juotavaa ja minulla on tarjolla hänelle malja, joka hänet kaataa, vaikka hän piston väistäisikin. Minä sairaan terästä myrkyä. Joka on niin vahva, että vastustaja raapaisuukin kaataa. Murhe rientää murheen kantapäällä lehteessä. Ofelia on hukkunut. Hukkunut? Missä? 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 Hän kiipesi kaartuville oksille, ripustaakseen niille seppeleensä. Petollinen oksanhaara murtui ja pudotti hänet virtaan itkevään. Hän lauloi. Vanhan laulun katkelmia aivan kuin tunnotonne kohtalolle tai kuin olisi kotiinsa palannut. Väliinpuku hän hetken kantoi. Hän kellui virrassa kuin lumma. Ofelia hukkunut. Sait liikaakin novetta, sisko Lukka. Sinulta siis säästän kyyneleeni. Vaan ei miehekäskään päätös auta. Itkun kun itken en ole enää nainen. Puheenallisi tulka, mutta lieska tukuttaa hakkamainen itkun tyrske. Vai hillitsin tuon miehen vimman. Ja nyt pelkään yltyväisen yhä uudelleen. Seurataan!
nyt raamattuasi? Sanassa sanotaan, että Aatami kaivoi. Voiko kaivaa ilman lapiota? Asetan sinulle toisen kysymyksen. Varokin, että vastaa väärin. Antaa tulla, sir. Mikä on se, joka rakentaa lujemmin kuin muurari, laivanveistäjä tai kirvesmies? Hirsipuun tekijä. Sillä hänen rakennuksensa kestää kauemmin kuin 1000 hänen asiakastaan. Hyvin vastattu kieltämättä. Hirsipuu tekee hyvää. Ja kenelle se tekee hyvää? Se tekee hyvää sille, joka tekee pahaa. Sinä teit pahaa sanomalla, että hirsipuu on kestävämpi kuin kirkko. Ergo. Hirsipuu tekisi hyvää sinulle. Yritä vielä. Mikä se on, joka rakentaa lujemmin kuin muurari, kirvesmies tai laivanveistäjä? Kuka siis rakentaa lujemmin kuin muurari, laivanveistäjä tai kirvesmies? Sano se, niin saat vapaa ilta. Selkisi. Aina kuulua. Ei selvinytkään. Älä turhaa vaivaa aineesi. Ei turhaa asiaa piiskaamakaan. Mutta kun asia sinulta seuraavat kerran kysytään, niin vastaa, että haudan kaivaja. Mene nyt kapakkiin. Ja hanki itsellesi nätti potti viinaa. Kun nuori olin lämmin vain, se aika oli joutua. Onko tuo mieskään tunnoton, kun laulaa ja kaivaa hautaa? Tottumus on tehnyt sen työt hänelle helpoksi. Tosi on. Joutilaan käsissä on Erkin tuhka. Tuli vain usluita kalvaen. Rokottaa kuolo kimpussain. On peijoni kimpussain. On kotinani kuoppa vain. Oletko siellä? Ei sinä. Kenelle miehelle sinä tuota kuoppaa kaivat? En kenellekään mieleen. No naiselle sitten. En naisillekaan. No kuka siihen sitten kuoppataan? Eräs, joka oli nainen, mutta on nyt paita. Tuo sanaritaari on lujasti satumassa. Hänen kanssaan saa olla tarkka. Muuten hänen komppiinsa kompastuu. Kuinka kauan sinä olet ollut haudankaivajana? Siitä asti kun nuori Hamlet lähetettiin Englantiin. Tosiaan. Hänethän lähetettiin Englantiin. Miksi ihmeessä? Sen takia, että tuli hulluksi tietysti. Siellä hänen pitäisi saada järkensä takaisin ja jos ei saa, niin väliäkö siitä siellä? Miten niin? Ei sitä siellä huomata. Siellä kaikki ovat samanlaisia mielipuolia kuin hekin. Miten hän tuli hulluksi? Sillä merkillisellä tavalla, että
saa sanoa. Hyvää huomenta, kallis prinssi. Haudakaa tää kai tietää, miten kauan hovimies voi maata maassa ennen kuin näkyy. 3 vuotta. Eri ole märäntynyt jo elässään. Meillä on niin monta kupasyömää, että hänen tuskin koossa pysyhtee sarkussa. Esimerkiksi tämä. Kenen se oli? Kenen luulen? Ei aavistustakaan. Tämä oli kuninkaan hovinarri, Jorrekin Kala. Tämäkö? Juu, tämä. Annaanko katsoa? Jori Parkano. Minä tunsin hänen parapiin. Hän oli uskomattoman sukkela. Kekseliäs Veikko. Hän on kantanut minua selässään 100 kerrat. Ja nyt, miten kammottavasti hän irvistää. Tuossa olivat huulet, joita olen pikkupoikana suudellut. Missä? Avaat nyt kokkapuheesi! Pirkkala Oulusen! Reemu kantaa häpistos! Jolla sait koko pelto seureen myyntivää saunosta! Eikö rauhtua Kalle jäljellä nyt, että voisit nauraa omalle irvikuvallesi? Menettäis nyt armollisen rouvan luoteeseen. Sano hänelle, vaikka hän maalaisi naamansa tuuman paksulti, niin lopputulos on tämän näköinen. Naurata häntä sillä. Kuuntele Horatio. Kuningattaren koko hoviväki. Ketä he saattavat toi vainivaisen menoin? Se viittaa itsemurhan tehneeseen. Eikö muita seremonioita? Se on ehdotus Horatio katsoa. Ei muita. En saa niin laajat juhlamenot kuin meillä on lupa myöntää. Kovin outo oli kuolemansa. Ilman Majesteetin käskyä hän lepäisi vihkimättömässä maassa aina tuomiopäivään saakka. Piikkiviä ja soraa sataisi hänen päällensä pyhien rukousten asemesta, miten on saanut mukaan kellosoita ja neidon seppeleitä. Eikö mitään muuta? Ei muuta. Hän pääsisi hurskaat hautaminot, jos hän saisi sielun messun niin kuin rauhaan lähteneen. Siis hänet haudatkaa ja hänen ruumiistaan niin ihanasta orvokin ja ruusun puhtetkoon. Kuule tylipappi perkele! Siskoni on taivaan enkeli, kun sinä koida helvetissä palat! Se on Ofelia. Suloista suloisille jää hyvästi. Sinua puolisoksi Hallekille toivoin. Korista ajoi morsiusvuoteeseen eikä hautaasi. Nyt puhutaan meidän elämän puolelle! Kasuttaa tää korkeampi kulku kuin suora loppuun! Ei suru! Olla ei vaadikasta! Kenen korulauset, lanettoja malaa, tyrmistyjen
Mitä ihmeen syytä teillä on käyttäytyä noin? Rakastina meidät! Ei tuodakaan meille pyyteessä! Minun rakkauttani vastaan! Se silti! Aina haukkuu! Mutta korpin nauru soi! Ei sille Herkuleskaan mitään voi! Horatio! Seuratkaa te häntä! Merkkisylä! Valtavia hetki maanantai on voittu meille ja rauhan näin koettavan! Se siitä. Muistatko vielä kaiken, mitä kerroin? Kuinkahan muistaisi kauttupelissä? Sydämeni valtasi aavistus, joka unen riisti. Äkisti kajutasta rieksi. Hapuilin pimeässä umpimähkään. Löysin kirjeen. Majesteetin sinetit. Valisten auki mursin. Mitä näinkään? Kuninkaan mahtikäskyn. Englannin ja Tanskan suhteita. Pahiten uhkaa paha nimeltä Hamlet. Siis viipymättä siltä seisomalta oli minulta kaula katkaista. Voiko se olla totta? Kirja on tässä. Luisitko löydät? Haluatko kuulla, mitä sitten teet? Tietysti hyvä. Laadin uuden kirjeen.
Osasin ennen diplomaattikielen koukelut ja kauniin käsialan, jota inhosin. No, nyt oppi oli tarpeen. Haluatko kuulla, mitä kirjoitin? Tietysti hyvä. Englannin kuningas sai tiukan ukaasin. Ja se on vielä uskollinen liittolainen ja ihan ilon ystävyyden palmeus, rauhan seppelmien tähkää kantaa. Minä muuta kaunista kaikkea, että oli kirjeen tuojat heti ilman armoa ja selitystä surmattava. Sitten Rosenkrantz ja Jyrki. Itse he tähän tuppasivat. Oma syynsä. Ei hyvä pienempiä tulla rääppimään, kun isot meistä taittaa keskenään. Tervetullut kotiin Tanskaan. Tunnetko tämän miehen? En. Paska rastas. Päästä elukka netistään ihan. Hän nostaa pian sorkkaansa kuninkaan pöydälle. Tämä mies on sitä itseään. Mutta kuten sanoin, hän hallitsee suurta osaa valtakunnan lantavaroistaan. Jos teidän armollanne suinkin on aikaa, olisi minulla viesti hänen majesteettiin. Kuuntelen kaikin voimiseen, mutta älkää tulko lähemmäksi. On kovin kuuma. Tosiaan ylhäisyys on sangen lämmin. Kuitenkin minun on kylmä. Tuulee pohjoisesta. Toden totta, ylhäisyys. Onkin jossain määrin viileätä. Minun luonnolleni kuitenkin liian kuuma. Aivan, ylhäisyys on kovin kuuma. Jollakin lailla, en tiedä millä lailla, mutta ylhäisyys. Kotiin on hiljattain palannut Lertes, täydellinen ritari. Käytökseltään sulava, ulkomuodoltaan komea, ominaisuuksiltaan loistava. Sanalla sanoen kavalierin kalenteri ja käsikirja. Hyvä herra, hänen kuvailunsa ei kärsinyt käsittelyssänne lainkaan vahinkoa. Ylistääkö näitä oikein ja osuvasti? Hän on niin hienoa ja harvinaista sorttia, että löytää vertaisensa vain peilistä. Vain hänen varjonsa voi seurata häntä, ei mikään muu. Teidän ylhäisyytenne kuvailee häntä erehtymättä. Asiaan! Minkä tekee kärpätäväisen kalenterin kukkasen henkilön huonolle? Lerteen. Minä voi puhua välttämää kieltä. Niin, hänen juuri. Rakas prinssi, hänen majesteettinsa on lyönyt päästänne huomattavan suuren vedon. Kuningas on lyönyt vetoa 6 arabialaisesta ratsusta, jota vastaan Lertes on pannut takeeksi 6 ranskalaista säilää ja tikaria, tarpeineen, löineen, kantimineen, kaikkineen. Ettei Lertes 12 miekkailuerässä pääse 3 osumaa edelle teistä. Asia voidaan ratkaista vaikka heti, jos teidän armonne suinkin suvaitsee antaa vastauksen. Entä jos vastaan ei? Tarkoitan, että jos teidän armonne suvaitsee panna korkean persoonansa peliin.
Hyvä herra. Minä kuljeskelen edestakaisin täällä hallissa. Minulla on joutilasta aikaa. Jos hänen majesteetilleen sopii, sopii minullekin. Antakaa tuoda miekat. Toimitanko hänen majesteetilleen tämmöisen vastauksen? Suunnilleen. Voitte kyllä koristella sitä mielenne mukaan. Minä kiitän itseäni siitä, että sain palvella teitä. Yleisyys. Kaikin mokomin. Se on hyvä, että joku häntä kiittää. Edes hän itse. Häviätte tämä peli. Ei usko. Siitä asti kun Lertes lähti Ranskaan, minä olen harjoitellut säännöllisesti. Tai et usko, miten pahalta tuntuu sydämessäni haluat jo. Kiitos siitä. Jos haavistatte tahanne luovuttaa, minä lähden sanoa, että teille ei sovi. Ei ikinä. Mä umaleen teitä. Ei Varpunenkaan putoa maahan ilman sallimusta. Jos ei se tapahdu nyt, se tapahtuu myöhemmin. Jos ei se tapahdu myöhemmin, se tapahtuu nyt. Jos ei se tapahdu nyt, joskus se kuitenkin tapahtuu. Olla valmiina siinä kaikki. Antaa mennä. Arvon herra, kuningas ja kuningatar koko hallinväki tulevat paikalle. Kaikki aikanaan. Kuningatar pyytää teitä lausumaan muutaman ystävällismielisen sanan Lerten kanssa ennen ottelun alkuun. Se on hyvä neuvo. Minä olen teitä vastaan rikkonut. Se anteeksi suokaa. Minun mieltäni on pitkään vaivannut raskas masennus. No sen kaikki tietää, jos siis teitä olen loukannut tai jotenkin hahmottanut. Sen hulluudeksi tohdin väittää. Lertestäkö Hamleta hahmottaisi? Ei ikinä. Kun en koko hoviväen kuule. Kielän aikeitteni tahallisen pahuuden. Niin tunnustamaan tekin, että umpivähtään aivan sokeasti ammui luoneen, joka veljeen sattui. Sanat tyyttävät sydäntäni, joka yhä hyvitystä vaatii. Mutta en saata tehdä sovintoa ennen kuin kunnianarvoisten ylimystön sulla todistettu, ettei rauha mainittainen tahtoa. Ystävä, ettei suostu siihen vasta eikä sitä loukkaa. Sopi minulle. Siis reiluun otteluun. Antakaa tuoda miekat. Minä olen vain teidän taitonne varjosta. Niin tähti, se loistaa sokeassa yössä. Rikkaatteko? En. Tämän kävi kautta. Olen lähelle säilä tuossa nyt. Tiedät kai vedon ehdot, Hamlet.
Tiedän. Olette pannut kalliin panoksenne heikomman puolesta. En pelkää. Tunnet toki molemmat. Lertes on tottuneempi siis etulöiden saakoon Hamlet. Tämä on ihan vastassa toiselle. Tämä on hyvä. Ovat kai säilöt yhtä pitkä? Ovat pressi. Tuokaa Vilmalle ja jos Hamlet voittaa ensimmäisen erän, niin vielä toisenkin päätöksen ja kolmanteenkin iskuun vastaan. Silloin tykit laukaiskaa ja kuningas juo malen Hamletille ja maljaan. Heitää helmen kalliimman kuin valtakunnassa on kuunaan nähty. Male tänne. Kuluttakoon rummut torville, torvit tykelle ja tykit taivaalle ja taivas maalle, että kuningas juo malen Hamletille. Alkakaa, tuomarit silmät harkkaan. Kas niin, herra. Osuma. Mitä sanoo tuomari? Tusee, selvästi oli tusee. Hyvä uusia. Se, viiniä. Tässä on Helmes ja Hamlet. Vie malja hänelle. Minä ei oo vielä. Ensin toinen erä. Toinen osuma vai mitä? Osui myönnän. Poikamme taitaa olla voiton puolella. Hän on kuumissaan ja hengästynyt. Nenäliina Hamlet. Kasvosi. Nyt juon onneksesi. Kiitos. Gertrud, älä juo. Anteeksi puolisolutta juomaa. Hän on myrkytetty viini, kaikki on hukassa. Minä ei oo vielä. Vähän myöhemmin. Epäusko. Vaikka se sotii tuntoani vastaan. Antaa tulla. Hyökätkää tosissaan, älkääkä pelleiltä. Aiotte vaan pilata kanssa. Eikö luulittanut antautua? Erottakaa heidät. He ovat suunniltaan. Ei. Ottakaa kuningatar vertakin. Moina työkköillä tuolla haavoittuneet. Kuinka voitte Prissi? Kuinka voitte Lertes? Kurpaansa se, joka itse laari. Oman oveluutinen kaari. Äiti. Hän pyörtyy aina, kun näkee verta. Ei vaan juo vaan. Rakas Hamlet.
tehty petos. Pankaa ovet lukkoon. Etsikää syyllinen. Syyllinen on päällä. Hamlet, sinä kuolet, et elä enää puolta tuntiakaan. Ei mikään lääke maailmassa auta. Petoksen väline on kädessä, se on kärki myrkytetty. Juhtyön itseni vastaan kääntyy. Tässä on makalla enää nousematta. Kuningatar ei ole myrkytetty viime, mutta kuningas juhli kaiken. Myös kärki on myrkytetty. Tee siis myrkkytyösi. Apu, ystävä. Minä sain vain rauhan. Anteeksi anna niin kuin minä annan sinulle ja salat on suljettu ja kaikki suljettu. Sua taivasaan mahtakoon. Minä sinua seuraan. Horatio, minun on kuoltava. Kuningatar, hyvästi onneton. Te, jotka näytelmäämme seuraatte. Te mykät katselijat ja kuuntelijat. Jos aikaa olisi. Vaan kuolema on julma ja täsmällinen lautturi. Niin kertoisin. Mutta olkoon. Horatio, sinä elät. Kerro maailmalle, mitä tiedät. Ei antaa luulla. Ottais vielä tilkaa. Joku on. Horatio. Jos minulla sinun sydämessäsi on paikka, niin sinä siirrät autuuttasi vielä hetken ja jäät tähän murheen maailmaan minun tarinaani kertomaan. Mitä on tuo sotainen melske? Nuori Fortinbras palaa Puolasta voittajana ja tervehtii laukauksin Englannin lähettiläitä. Minulta hengen salpaa tuima myrkky. Englannin viestejä en saata kuulla, vaan ennustan, että Fortinbras saa kruunun ja jatkaa siitä, mihin minä jäin, nyt kun kuolen. Horatio se kerro hänelle ja Syyken kerro, joka tähän johti koko syiden vyyhtiin. Loppu on hiljaisuutta. Mitä odotitte näkemään? Jos jotain kauheaa on tässä kaikki. Mitkäkin mut kuningas kuolema onkaan viettänyt, kun kerralla mennään kalliin saaliin. Minun suuntaan maailman kertoo tapahtumaa ja kulkua. Kerro teidän luonnettavat teot, sokean sattuma ja kohtalomaan. Kerro juone, joka vikaan luisti. Keksiänsä kääntyi ja hänet kaatoi. Nyt murtuu jamo sydän. Jää yökkäkalliksi ylissä. Henkeytä kuoro sinut lepoon laulun. Thank you.